Tarvii painaa mitään. No niin. Hei vaan! Täällä on Seppo Hevi. Kävellään pikkuhiljaa tälleen niin. Tää on mystisempi. Jollain tavalla mystisempi. Minä olen Seppo Hevi ja olen tulossa viettää iltaa tähän ravintolaan nimeltä. Onko Jack the Rooster? Okei, usein käyn täällä kyllä. Käyn myös muissa ravintoloissa. Ja on hauskaa. Ollaan menossa ihan juurikin kotiin. Haluatko sä kuvaa? Tänne vaan, tänne vaan. Tule vaan, tänne vaan kuvaa. Otetaan miltä kuvaa saa.